Euroopan aluekehitysrahaston rahoittamat osaamista edistävät hankkeet liittyvät Kaakkois-Suomen alueella kehittyviin toimialoihin, alueen painopisteisiin ja tulevaisuuden osaajien kouluttamiseen. Tuella rahoitetaan pääasiassa oppimisympäristöjä, mikä edistää koulutuksen työelämälähtöisyyttä alueella. Tavoitteita ovat osaavan työvoiman riittävyyden turvaaminen, monipuolinen ja laadukas koulutus sekä oppilaitosten yhteistyön lisääminen. Lappeenrannan teknillinen yliopisto ja Saimaan ammattikorkeakoulu muodostavat yhteisellä kampuksellaan ainutlaatuisen kokonaisuuden, joka pystyy tarjoamaan monipuolisia mahdollisuuksia yritysten tuotekehitykseen ja uusien tuotteiden kehittämiseen. Prototyyppien valmistukseen ja testaukseen on kehitetty toimintamalli. Saimaan ammattikorkeakoulun laboratorion laitteistoa on täydennetty hankinnoilla. Uusilla laitteilla on mahdollista valmistaa yritysten tarpeisiin tarkkoja prototyyppejä 3D-tulosteista valmiisiin metallista tehtyihin osiin. Tämä vahvistaa näiden kahden oppilaitoksen ja alueen yritysten välistä yhteistyötä energia-alan koneiden ja laitteiden tuotekehityksessä. Kouvolan seudun ammattiopistossa koulutetaan muun muassa pelialan osaajia. EAKR-rahoituksella on rakennettu uusi oppimisympäristö hankkimalla laitteita ja ohjelmia. Kyllähän minusta on ihan laadukkaat laitteet ja etenkin tämä kaksi näyttöä, niin tässä on tosi hyvä, että kun siinä joutuu sit editori näkymään ja sit sitä, niin kun, mitä se pelaaja itse näkee, niin sitten vertailemaan. Ja sitten ohjelmistot, niin Adobe Photoshopia esimerkiksi teksturointia käytetään jonkun verran. Ja se on kyllä oikeastaan kallis ohjelma, mutta ei olisi muuten mahdollisuutta, ellei täällä olisi niitä ohjelmia. Että myös se on ihan hyvä. Ammattiopistossa on järjestetty pitkään myös helikopterien asentajakoulutusta, joka on ainoa laatuaan Suomessa. Koulutus on tähän saakka toiminut vanhassa rekkojen läpiajoon suunnitellussa hallissa, eivätkä tilat ole olleet kovin käytännölliset. Nyt UTin lentokenttäalueelle valmistuu täysin uusi halli, johon koko koulutus tullaan siirtämään. Tila täyttää huoltokoulutusorganisaatioille asetetut vaatimukset, mikä mahdollistaa opiskelijoiden työllistymisen kansainvälisesti sekä yhteistyön lentokentällä toimivien yritysten kanssa. Jos viitataan tähän UTiin, mihinkä nyt päästään, niin kyllä se on tosi iso asia, että se ympäristö on kunnossa, että se niin kuin takaa sen niin kuin monipuolisen oppimisen. Ja niin kuin ei niistä asioista jää ainakaan kiinni se niin kuin oppilaiden kehittyminen ja oppiminen ja muuta. Että se on tosi tärkeä asia. Saimaan ammattiopistoon yhdistyneen Etelä-Karjalan aikuisopiston hankkeena on toteutettu liikkuvalle alustalle rakennettu rekkasimulaattori. Simulaattori on rakennettu konttiin, jota voidaan siirtää koulutustarpeen mukaan. Erittäin realistista simulaattoria käytetään yritysten ja oppilaitosten koulutustarkoituksiin. Sillä voidaan valmentaa kuljettajia erilaisia vaaratilanteita varten ja parantaa näin liikenneturvallisuutta. Kouvolan seudun ammattiopistossa oli jo aiemmin radanrakennukseen suunnattu maanrakentajakoulutus. Nyt EU-hankerahoituksen tuella on hankittu ratatekniikan laitteita ja junakaluston kunnossapitoon tarkoitettuja välineitä. Niiden avulla koulutustoimintaa on voitu laajentaa rautatiekaluston asentajakoulutukseen. Isoin yksittäinen hankinta on ollut veturisimulaattori veturinkuljettajakoulutukseen. Koulutuksella on kysyntää valtakunnallisesti. EAKR-rahoituksella on parannettu yleisesti liikenneturvallisuutta sekä lisätty koulutusta erityisesti aloilla, joilla tällä hetkellä ja tulevaisuudessa on kysyntää.